on aika arkoja, ne pelkää, kun jos on niinku... jos huomaa hyvin, että jos on tumma takki päällä, niin sitten tulee tuo helposti, mutta jos on joku kirkkaankeltainen sadetakki vaikka. Keväällä se hyvin huomaa, että syö paljon paremmin silloin, kun niinku vesi rupeaa lämpeämään. Sitten kun toukokuussakin joskus, kun vesi on joku 14, niin se on niinku oikein valkoinen kuohuna rupeaa käymään tuon reikiä. Miten toi osaa sitten, voisiko jotenkin etänä niin muuttaa? Sitä niin säädetään sit lämpötilan mukaan, sit se kalan koko vaikuttaa, että sitä tavallaan puhutaan aina, että kuinka prosenttia se syö niin kuin omasta painosta per päivä. Että totta kai pienempi kala, niin se syö niin kuin paljon enemmän suhteessa oman painoon nähden, mitä niin isotella teuraskalla. Eli onko nämä nyt sitten nämä kaverit, jotka tuolla on, niin ne hinotaan tonne ja sitten lähtee sen jälkeen kauppaan? Joo, meillä ei tehdä mitään muuta kuin perataan vaan täällä ja sitten ne patataan byrokraatikkoon ja sitten lähtee meidän asiakkaat ihan Helsinki, Kuopio, Uusikaupunki, siis Suomeen niitä levitelläänkään. Paljon tässä on kalaa tässä yhdessä missä on? No tässä on tällä hetkellä vajaa 30 tonnia. 30 tonnia.